Se on Suomikin terve. Eikö ole mahtavaa, kun on näitä viikonpäiviä? Niin, kun on viikonpäiviä, niin on myös perjantai-päivä. Nyt on tosi hieno, jotenkin perjantai-fiilis pitkästä aikaa. Huomenna on vapaa päivä, mitään velvollisuuksia. Joo, nyt on Larsen VSOP-konjakkia. Tää on piti tulla kaupassa googlata ja en oo tätä aikaisemmin maistanut. Kun Larsenia. Tämmönen 07 versio tästä juomasta niin on litrahinnaltaan siis 71,69 eli vähän yli 50 07 pullo. Ei mitään ihan tuhottoman kallista, mutta tähän onkin vaan VSOP:ta 40 volttista. Konjakki on konjakkia. Tietenkin ranskalaista. Eikä me aleta maistamaan. Kyllä, konikillähän se tuoksuu. Konikkahan tuon. Olisiko tuonkin jättää ihan pikkusen pohjalle. Ihan piruudessa. Perikunnalle. Joo, konikillähän se näyttää. Ehkä tällä äkkiseltä katsottuna, niin semmoisen niin ehkä enempi sokerisiakin konjakkeja voisi olla olemassa, mutta ei ihan valtava kova höyryne ole tämä, että jotkut konjakit on niin kovia höyryömä, että tosta kun hengittää, niin alkaa suorastaan yskittää. Nyt ei ala, mutta ihan niin kuin on vähän hieman poskilla on tällainen tulehdus, sitä kurkkua vähän niin kuin lievittää sitä. Jo pelkkä tuoksu. Maistetaan. Maku on pehmeähkö. Ei ehkä semmoista tiettyä syvyyttä löydy, mutta on pehmeähkö. Semmoinen pientä karvausta tässä niinku jälkimaussa. Hieman lämmittää tulla kurkun päässä. Vähän semmoinen kevyt ehkä tämmöiseksi niin koneiksi tosiaan. Sitä puuttuu semmoinen tietty kurkkuisku. Ihan ok, mutta VSOP on VSOP, se ei ole XO:ta. Olisi kyllä mukava Larsenikin XO testata joskus. Tähän alkusanoitista. Kulla ruskea keskitäyteinen melko iäkäs, lämmin, aprikoosinen, henno hunajainen, mausteinen, tamminen. Joo, ehkä tuo aprikoosinen ja hunajainen, niin siinä löytyy vähän semmosia. En osannut nimetä noita aprikoosia. Mä, niin kuin, ehkä joku hedelmä siinä oli. Se on varmaan aprikoosia. Ja sitten hunajaisuus on semmoista niinku hennon hunajainen, niin se on varmasti tiettyä makeutta. Tää ei niinku hirviän makeja oo. Tää on niinku ehkä jopa kuivahko konjakiksi. Joo. Ihan ok, mutta kyllä se XO saisi olla. Joo. Parempakin on juonut. Mutta pistetään tämän parhaimman makuisen viinan etsintään. Tästä tulee niinku
yksi piste parhauspisteestä. Morjes.